video, me tu kävi sanaksua kertoa. No siis me käytiin Turkissa ja me oltiin siellä viikko ja sit mä ostin Topille tämmösiä tuliasia. Tällaisia, näitä mä otan eniten. Tällään tikkari. Tollaan, mitä noi on? Siis tota tällaisia hyytelöjuttuja, mihin on tungettu erilaisia. Tässä on jotain pähkinöitä, jotain muuta pähkinää. Siitä on jotain. Sitten vielä näitä ihan normaaleja. Me saatiin kans tällainen, minä sain taas tällainen faniposti. Nyt lähtee. Se kertoo, että täällä on jotain syömistä. Nyt sinne voidaan maistaa sitä tästä videoa. Ei! Arvatkaa mitä? Brain blaster. Eikö ne on niitä murneuksia? Sitten on tällainen fanartti, tiisti, tällainen. Tää on melkein samalla kuin se viime. Mä voin lukea tässä, mitä tässä lukee. Moi Katte, olet hyvä tubettamaan. Videosi ovat sellaisia, että niitä ei kyllästy katsomaan. Aloitin. Sinun kanavan katsomisen 11.10.2017. Eli? Se on just pari päivää sitten. Minäkin harrastan. Palibändiä mulla oli 14.10.2017. Ekat kauden pelit Kouvolassa. Miltä tuntuu harrastaa salibändiä? No ihan hyvältä. Mäkin tubetan. Voitte käydä katsomassa, jos haluatte. Jesse Seiska Super. Menkää suba. Toiselle puolella on piirrosta. Sitten lähtee Brain Burners. Te tiedätte siitä chili-videosta. Tulinen ei ole mun vastakohta. Että... No niin, äijät. Samalla kun mä kärsin täältä... Tää sattuu kurkku oikeesti. Jep. Samalla kun mä kärsin tän voi ja... Niho on vähän punainen. Spagetti purkkaa. What the f... Näyttää niinku tällaiset spagetteja. Sori äijä, mun on pakko nyt sylkästä tää, mulla menee vuosi syöttä. No niin, tänään testis. Purkka mansikan makuin lähtee. Lämpö. Mulla on niinku... Mulla on 4,5. Mä otan saman, 4-5. Mä en ota puoli, mä otan 4-5. Tällaista crazy dips, tämmöstä Coca-Cola tikkaria. Tuo on niinku tällaista. Tänään testis. Kuunnakaa. Mä voin syödä sopia. Okei, mä otan nyt, tää maistuu ihan, sä otat arvosanan niistä. Joo. Mä otan arvosanan tästä tikkarista. Aksu ottaa arvosanan näistä, kun sä ei voi tätä samaa tikkari syö. No niin, nyt arvosana tosta tikkarista ensiksi, että mun mielestä niinku, toi tikkari, toi maistuu ihan oikealle kolalle niinku. Jutkuun ois Suomen tikkarissa, nehän maistuu vain jollain, ne ei edes maistu kolalle, ne maistuu. Mutta tuntuu, on tehty kolan esanssia tehty. 5/5. Entäs se poppi tai se? Oli ihan oikeasti 6/5, voin antaa yliarvosana, koska se maistui niin hyvän. Joo, sit Aksu otti jo tosta seuraavan, että näytäs. Tämmönen Turkish Delict. Joo, näitä. Unbox video samalla. Tää on se lievin maku näistä nytte. Mitä tää? Sun pitää tunkea sormi sit reijästä. Siis tämmöstä... Annapa mulle yks. Sokerimössöä vaan. Mitä helm? Hemmetti, tää sokeri tippuu joka puolelle. Tää on vielä niinku pehmeämpää, tässä on tämmöset vammaiset sokeria päällä. 3, 2, 1. Mitä? Hyi saakeli, kattokaa! What the fuck? Oh, kamma sua hyvä pahalle. Mä käydään tuo keitti. Oikeesti arvosana tosta nyt ei. Tuu tänne päin poika. 2/5. No mun mielestä 1/5. Hyi! Pitsi! Ja tässä on jotain rouhetta päällä. Mitä toi ruskee on tossa? Tällaista. Mä olis tuonne sikapahalle. NYT. Nyt. Testaa pähkinä. Pähkinä, ota se pois. Tää on vika. Arvosana tosta äskeisestä. Mun mielestä 0/5, niinku, mä en oikeesti tykkää noista. Mä laitan 3/5, koska se maistuu paremmalta se marmelaadi, mut se... Toi oli oikeesti, oli toi nyt parempaa kuin se äsken. Aksu, oisit ostanut vähän parempi karkki. No kun mä kysyn, että what is the drug is not your candy, siis se näytti näitä. Näyttää tämmöset ällöttävät lihan paloilta, jos on pähkinää sisällä ja sitten tämmöset vammaiset pähkinää tässä päällä. NYT nyt. No sellaista, jos noita jauhoja ei olisi, niin ehkä olisi vähän parempaa. Viimeisen, mutta ei vähäisimpään. Tämmöstä pahimpaa, mitä voisi olla. Pistaasi pähkinöitä, jotka on pahdutettu ja roustettu. Okei, pistaasi pähkinöitä on normaalissa hyviä, tietysti noita, minkä kuoren alla on niitä hyviä, kun se pähkinöitä. Ne on hyviä. Mut sit oikeesti turkkilaiset yleistän pähkinöitä marmelaadissa, jossa on vammaista jauhoa. No niin, ei avaa se nyt.
On jo arvosana tohon äskeisen. Mun hoitaa nää arvosana. Arvosana tos äskenes, niinku äskeses. Mä laitan 0/0. Mä laitan 1/5, niinku oikeesti. Kyllä mä sen pähkinän maistanut. Siis okei, okay, joo, siis yksi piste, koska siinä on kuitenkin pähkinän ja täytys. Niin, mut se oikeesti se jauha. Ei, tää on tämmönen pehmeä. Syö vaan tää, otetaan tällään pian. Joo. Änytäny. Tääkin on sika paha. Yäk! Turkkilaiskarkit, keskiarvo 0/0. Ainoastaan oikeesti. No niin, nyt arvosana näille, älä nyt juo sit vettä. Arvosana näille nyt. 0/0. Mulla on mielestä 0/5 oikeesti niinku kaikki näistä. Älkää ostako. Mun mielestä parhaimpia oli nämä. Aksu, eikö niin, nää oli best? Joo, ei meillä jää sitä purkkaa vielä sinne. Kiitti, katoitte. Kertokaa kommenteissa MP Aksus, se on oikeesti mun mielestä 5/5. En tykännyt ollenkaan karkeasti paitsi noista ekoista, mitä me maistettiin. Mun osalta ja Topin osalta. Se on moro. Moro! Wuhu, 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 wuhu